No niin, tässä on Myllypuron pyramidin huipulta aukeava näkymä. Eli tänne on ilmeisesti egyptiläiset tai ulkoavaruuden oliot tulleet ja rakentaneet pyramidin. Siis kyseessähän on tietenkin kaatopaikan jätteestä kasattu maa-aines, josta on tehty maisemoitu tällainen monumentti tai muistomerkki tähän Liipolan lähiön bussipysäkin ja viereen. Eli tää on aika mielenkiintoinen turistinähtävyys täällä. Uusia taloja on paljon ja ei tätä lähiötä oikeastaan enää tunnista entisekseen. Sellainen kuin mikä tää oli 20 vuotta, niin tää todellakaan ole enää.